Siitä tietää, että on aika kylmä, kun kylvinkone tulee pihaan. Mä oon nyt kylvänyt 3 vuotta putkeen tällaisella 3 metrin junkkarilla. Ekana vuonna 2023 M300, jota mä vedin S:llä. Olihan mulle tulossa Valtralta traktori, millä vetää junkkaria, mut kelit oli niin suotuisat, että mä lähdin jo koittaa S:llä. Jäi mitään ongelmaa. Vaikka S vanha peli onkin, tässä on nyt sekoitettu historiahavinaa ja jotain ihan pränikkää yhteen. Ja se kyllä näyttää hyvältä. Seuraavana vuonna 24 oli mun pyynnöstä kanssa M300 3 metrillä. Mut tällä kertaa oli jotain uutta opeteltavaa. Ja se uusi juttuhan tässä on se, että mä koitan ohjata tätä isobussilla ja mä en oo koskaan käyttänyt sitä. Tää oli aikamoinen loikka meikäläisen kylvöuralla. Siirryttiin kumminkin tällaisesta näytöstä tällaiseen näyttöön. Mut mun onnekseni mä sain ihan henkilökohtaisen käyttöopastuksen junkkarilta. 300. Niin. Näistähän on meillä hyviä videoitakin olemassa. Ja tän kevään kylvöille tullut kone oli Pro-malli. Kyllä se riittäväneen ilman muuta. Eiköhän? Niinku tällä ei heti ensipurasulla huomaa, että ulkonäkö on muuttunut. Siinä on oikein prosentti. Muutenhan tää tällain ulospäin näyttää yhtäkkiä aika samalta, mutta sen sisältö on muuttunut. Enkä tarkoita siemeniä, vaan koneen sisäinen tekniikka ja kylvöä ohjaava informaatio on kehittynyt merkittävästi. Varustetasojahan on erilaisia, mutta esimerkiksi tässä mun tän kevään Pro-mallissa siinä syöttöakseleen pyörittää maapyöräiltä siirretty mekaaninen voima. Sen sijaan uusimmassa Elite-mallissa syöttöakselit pyörii sähkömoottoreilla ja syöttö on hallittavissa koneen puoliskoille erikseen, joka mahdollistaa lohkoautomatiikan. Tässä meikäläinen säätää itse vannaspainotusta, mutta Elitessä se on myös automaattinen. Vantaistoanturit seuraa syvyyttä ja säätää painotusta reaaliaikaisesti. Se on sitä nykyaikaa, ei tarvitse enää kykkiä. Niin, esim. Järjestelmä toimii myös maaperäskannerina ja tuottaa dataa viljelysuunnitteluun. Sekin on sitä nykyaikaa. Vähän niin kuin tänä keväänä näytti tältä. Erona molemmissa näissä on esimerkiksi viime kevään jälkeen tullut syöttökoteloon tehty parannus, joka helpottaa muun muassa herneenkylvää, jota mä itse asiassa kylvin tänä vuonna ensimmäistä kertaa. Tulee olemaan muuten ihan luomumenetelmi viljeltyä hernettä. Siihen tuli paskaa viime syksynä. Vähän se. Niin mä laitan ollenkaan apulantaa, kun herne ei oikein muutakaan tarvitse. Ja jos en mä ruiskuta sitä, niin sit se on ihan luomutavoilla viljelty. Pari papua lentää aina. Tän kevään kylvöt alkoi siis jollain uudella ja jännittävällä. Nää Heikki herneen siemenet mä sain Juuttilan tilalta. Ja näin tovi jo kylvöstä vierähteenä. Vois todeta, että kylvö meni ilmeisesti ihan hyvin, sillä herne on ainakin kerennyt jo kukkaan ja nyt se puskee jo palkoon. Tää tehdään nyt ihan justiin rehuksi ja se niitto kuulemma on aikamoista puuhaa, mut se on ihan toinen tarina. Ja toinen tarina on myös se, että miten mä aloitin mun kylvöurani. Ennen näitä kylvinkoneita mä kylvin mun omalla, joka oli siis vedettävä simulta, eli jukkari sekin. Ja sitä ennen urani mä aloitin nostolaitesimultalla. Mä muistan, kun mä kylvin tän ensimmäisen kerran tän lohkon. Mä olin iskälle renkityttänä ja iskä antoi mun ensimmäistä kertaa ihan itse kylvästä. Tai sieltä musta tuntui, että mä olin ihan itse täällä, mutta oikeesti iskä varmaan katsoi tosta navetan ikkunasta kiikarailla, että miten menee. Mä kylvin tän siis Kuusula kakkosella ja nostolaidesimultalla. Se oli kunnon peli. Se oli sellainen, että vaan jo toiseen päähän ja takaisin niin sai jo mennä täytölle. Ja siis sehän täytettiin käsin ämpärillä. Meillä oli säkit kärryssä, niin ne oli vähän korkeammalla, että oli siis vähän kevyempää nostella niitä. Ja sieltä sitten ämpärillä täytettiin pikkusimutta ja ajettiin kerran päähän ja takaisin ja täytettiin taas. Kollega sitten kysyi iskältä, että onko tää kylvetty viivottimella. Siihen aikaan ei vielä puhuttu mitään automaatiohjauksesta tai tällaisesta. No onko tää viivottimella kylvetty, kun oli niin suora, niin iskä taas sanoi mulle, että ihan hyvä. Vähän ehkä moitti, jos en osannut heti vastata, että kuinka syvä siemenet meni. Nyt mä täytän etukuormaajalla ja kylvän yhdellä täytöllä koko lohko. Ajat mut. Siis ei olisi enää paluuta.
että se täytti nopeasti, mutta ne oli töitten töitä ne. Jos jotain on jäänyt nostolaitesivulta ajoilta, niin se, että joka kerta kun nostaa koneen tälleen päädyssä, niin pitää katsoa, että onko tullut siemeniä jokaisesta. No, on tullut. Tämähän kone ilmoittaisi aina, jos siemenet on vähissä tai joku ongelma tai koneisto ei pyöri, niin tämähän ilmoittaa niinku kaikesta. Mutta nostolaitesivulta siinä piti tuntea sielussa, jos on jotain ongelmia. No mut miten sillä nostolaitesimultalla vedettiin niin suoria viivoja? Ja yksinkertainen selitys sille oli, että mulla ei ollut silloin vielä kosketusnäyttöpuhelinta. Silloin keskitetty ajomiseen. Oho, tuolla nurkassa näkyy vanhaiset ja sitten katsoo meidän kylvöä. Onneksi tuli ostettu sellaiselle tommoset neonkeltaiset haalarit väkeessä siellä. Joo, me kierretään tää ja päästään kohti nyt. Siellä ollaan tarkkailemassa. Tässä menee molemmat samaan. Jep, niin menee. Kyllä ne ainakin niinku peitos on siellä sivureikki, että On ne niinku tossa kohti. on kai se 2-3 senttiä ollut ja toiset on syvemmälläkin. Niin, kato tossa tuli jo. Tästä saa helposti lisää vaan yhden, jos haluaa syvempää. Tai siis ottaa pois yhden. Tässä isä näyttäisi täydellistä esimerkkiä. Tuo tullessasi ja vie mennessäsi. Kantain kiveen molemmissa kainaloissa. Söpöliini. Otti pari kiveä heti kantoon kainaloihin. Isähän vetäisi tämän vanhojen muistelun vielä hooseemmaksi muistellen sitä aikaa, kun kylvettiin vielä käsin. Näissä demonstraatiokuvissa iskä kylvää tosin ainoastaan apulantaa perunamaalle, mutta näistä saa hyvin sen fiiliksen ja sen tatsin, että miten sitä on aikoinaan tehty. No mut miksi 3 metriä? Mitä varten mä oon toivonut 3 metrin junkkaria, kun olisi isompiakin? Koska mä oon kuullut niistä isoista lohkoista, joilla ajetaan isoilla koneilla. Mut mä oon vaan kuullut. Mä en oo nähnyt. Siispä 3 metriä on täydellinen mitta. Menee mun kallioisten kivien välistä. Jos joku ei lopu, niin materiaalikivi aitaan. Tän kivien keruun kanssa, kun on laisketellut useamman kerran, niin on huomannut, että tässä kylvinkoneessa vanteiden jousto kivien tullen toimii. En oo meinaan kiveen saanut rikki, mutta monessa muussa asiassa on kyllä ehtinyt toilailee. Helpoin tapa mokata tällä on se, että unohdan ne pienet punaiset napit tuolta. Eli nämä punaiset, jotka säätää piensiemenlaitteen syötön. Nää unohtaessas päädyt miettiin, mihin kaikki siemenet katos. Hauskin tapa mokata. Vedät merkkarit kylvetyllä. Ei juuri vahinkoa, mutta herättää hilpeyttä, varsinkin jos joku näkee. Toinen hyvä on jättää suojat auki. Paitsi, tää on kyllä vaan nyt hyvä, koska tästä näkee taktisesti dronella säiliö, joka on muuten tässä muun koneessa 4200 litraa. Henkisesti raskain tapa mokata. Peruutat vantaat maassa. Täyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 on tulossa. Noniin. Ei ne pahasti oo. Tätä on. Seuraava. Oliko se oli? Kuulossuojaimen niellynyt päätä. Ilmaisen vinkin annan! Nosta kone enempää, kun pistät pakin päälle. Se auttaa. Mut siis jos joku on iso ylläri, niin siis se, että tän kanssa mä en oo uponnut. Tai siis en ollut vielä tätä kuvatessa. Mut nyt kokeilin sitäkin. Meinasin upota. Pääsin. Menin vähän pakkilla ja välillä eteen ja välillä pakkilla ja ihan vinossa. Ja sitten oli jo ihan linkussa ja lukko päällä. Nyt on vaan renkaat sitten aika paskaset lähtee täältä, mutta kestää niitä vähän jollain ajatelta pienellä. Äskeisestä tilanteesta selvittiin säikähdyksellä, mutta tästä mä en enää selvi. Enää ei vaan pikkuseeska jaksanut omin avuin ylös. Nää oli ihan pikat kylvät, kaiken sen sateen jälkeen. Mut pikku nyppäsi ässällä ja homma oli hoidettu. Ei päästy täältä märästä nurkasta pois. Ja nyt lakataan yrittämästä, vedetään ässällä ylös. Ei vaan pahenneta asiaa. Pääsimme äskenkin vielä liikkumaan. Alrighty. Ylhäällä ollaan. Ja kurassa. Mun lempiasia tässä on tietysti se, kun mä oon tottunut tämmöisissä pienissä nurkissa, pieniin traktoreihin, niin tääkin on paljon näppärempi, kun täällä ei ole yhtään turhaa täällä sivussa. Tässä 3 metriä on oikeesti 3 metriä.
niin koneleveys kuin kylväleveys. Tämä mekaaninen syöttölaite iskee siementä tasaisesti koko koneen leveydeltä just määrättyyn syvyyteen. Jos ne lähtisi vertaamaan esim. Pneumaattisiin koneisiin, siinä se letkupituus voi vaikuttaa syötön tasaisuuteen, joten se saattaa olla enemmän vähän sinne päin hommaa kuin mitä tarkkaa ja tasasta. Tässä samalla myös esimerkki, minkälaisen ympyrän tällä saa piirrettyä. Viime vuonnahan mä kirjoitin tähän kylkeen nimmarin. Ja se on ollut bongattavissa tänä keväänä kylvämästä jostain päin pitäjää, koska Sinimmari sai uuden kodin. Tässä on nyt sitten 3 vuotta kylvetty junkkarilla ja ei kyllä vaihtaisi hetkeäkään. Veikkaan, että olisi ollut varmaan vähän vaikeampaa ilman. Orat ei ainakaan olisi ollut yhtään niin hyvän näköistä kuin mitä ne nyt on. Mitäs sanot? Pitäisikö hakea tuossa? Kommentoi tuohon alas ja kiitos, että olit mukana käytännössä käymässä läpi mun viimeisimmät 3 kylvää. Ja kiitos junkkarille, että olette mahdollistanut mun kylvää.